We are here today in the Savoy Theater in Helsinki for the 2013 Our Vision Singing Competition. 10 contestants, one winner. Stay tuned to see who's going to win and what's going to happen. The competition is different from in all other competitions, Idols or X Factor or whatever, Voice of Finland. This is a different competition. It is something which is giving an opportunity to, like, foreigners living around or those who would like to express themselves, show that they also they got talent and they want to show it to other people or to the world. So this is the only place whereby somebody can come in, and we're not gonna tell you you're singing the wrong, they always say, wrong language. No. You, whatever language you're singing, it is right on our vision. Mun mielestä Our Vision on kilpailu, joka avaa suomalaisuutta ja meidän kulttuuria mun mielestä aivan uudelle tasolle. Mä oon ollut mukana alusta asti ja joka kerta ja joka vuosi mä oon hämmentynyt siitä, miten paljon erilaisia kulttuureita, perinteitä ja musiikillista osaamista meidän maahan mahtuu. Ja se ei vielä tällä hetkellä näy valtamediassa, mutta Our Visionissa se näkyy. The winner of Our Vision 2013 is... You got that game! Yeah! You got that pleasure! Congratulations to the winner of Our Vision 2013! Are you surprised you won? I am, because you know all the others are really good, and I mean it didn't matter to me who won, but of course it really makes me happy that I won. What a wonderful world. I'm here with the winner! Aivan mieletöntä intoa tehdä musiikkia ja sellaista niin kuin yhdessä yleisön ja esiintyjän välissä sellaista yhteistyötä. Ja kyllä tämä on mieletön paikka, että moni haluaa tuoda sitä omaa kulttuuria, omaa musiikkiaan, omaa tanssia esille. Tämä on se väylä, jota kautta saadaan sitä kontaktia. Our Vision 2013, amazing show, unbelievably talented people. I'm out, you're watching Spin FM. Woo!